Moikka! Mun nimi on Tinja ja mä oon EasySport-ohjaaja. Tänään meillä on teemana EasySport-temppuilu. Harjoitellaan vähän kuperkeikkoja ja kierrimistä. Tuu mukaan! Istahda siihen lattialle. Mulla on täällä matto alla ja tämmönen paksumpi patja. Jos sulla ei ole tämmöstä patjaa kotona, niin kokeile ottaa siihen vaikka sohvatyynyt. Ne on kans tosi hyvät sinne alle. Pääasiassa, että sulla on siellä jotain pehmustetta alla. Lähde siihen istumaan peppu kohti lattiaa tukevasti. Ota käsillä kiinni siitä sääristä. Tästä leuka lähtee kohti rintaa, selkä lähtee pyöristymään, vedä jalkoja vähän lähemmäs. Ja nyt tiukkana pakettina lähdetään kiapsauttamaan itsemme taaksepäin. Kokeillaan. Hyvä, vielä mennään. Mitä sulla siellä sujuu? Kokeillaan vielä kerran. Ja näin, tosi hyvä. Nyt jos tää oli sulle helppo, kokeillaan toista hauskaa juttua. Tynnyrikuperkeikkaa. Elikkä, mene siellä nelinkontin. Näin. Nyt jalat tulee vähän leveämmin. Ja laita kädet sinne säärien alle. Tärkeät jutut taas. Leuka tulee kohti rintaa. Selkä tulee pyöreäksi. Lähdetään sivusuuntaan. Kiepsauttaa itsemme ympäri. Oot sä valmis? Tiukka paketti. Ja mennään ympäri. Hyvä. Takaisin myös. Mennään vielä kerran. Hyvä. Toivottavasti sulla sujuu siellä. Hyvin. Seuraavaan harjoitteeseen sä tarvitset vähän korkeamman korokkeen. Tää on vähän jännittävä tää harjoitus. Mutta tehdään tämä yhdessä, niin kyllä me tästä selvitään. Hyvä. Nyt mä toivon, että sulla on siellä tyynyt siellä lattialla taas pehmusteena. Ne on tärkeet. Tästä ollaan siellä sohman reunalla. Hei, laitetaan kädet sinne lattialle, siihen tyynylle. Nyt leuka tulee taas kohti rintaa, selkä pyöreänä. Ja nyt olisi tarkoitus, että lähdetään tästä pyöristämään, kiepsauttamaan itsemme kuperkeikan tavoin ympäri. Hyvä. Mitenköhän sulla siellä sujuu? Harjoitellaan vielä kerran. Elikkä ylös sohvalle tai nojatuolille tai korokkeelle, mikä sulla siellä kotona on. Tänne lähtöasentoon. Ja kiepsautus ympäri. Hyvä. Hei, seuraavaksi lähdetään harjoittelemaan lankkuasentoa. Nyt helpoin aloitus on, jos jätät polvet sinne sohvalle tai korokkeelle, minkä siellä kotona olet valinnut. Kädet tulee sinne lattialle, kävelet käsillä eteenpäin, niin että sun kädet jää olkapäitten alapuolelle. Nyt tästä painat kädet lattian läpi, niin että yläselkä pikkasen siellä pyöristyy. Ja vatsa tiukkana, oot kuin tikku siellä. Nyt jos tää on sulle tosi helppoa, niin voit lähteä kävelemään käsillä vähän vielä eteenpäin. Ja nappaa ne jalat sieltä mukaan, niin että tuut lankkuasentoon. Hyvä. Muista työntää ne kädet sieltä lattian läpi. Näin. Jos tääkin on sulle helppoa, lähdetään kokeilemaan kävelyä sivusuuntaan. Otetaan ensin kaksi askelta tonne oikealle päin. Ja takaisin mennään. Tosi hyvä. Hei, tästä meidän pitäisi nyt työntää peppu kohti kattoa. Elikkä työnnä käsillä ylös. Voit joko kävellä jalkoja sinne lähemmäs tai käsiä vähän lähemmäs. Työntää olkapäitä pois korvista ja painat taas käsiä lattian läpi. Vatsa on tiukka.
peppu kohti kattoa. Varpaille asti meet. Hyvä, ja tullaan sieltä alas. Huhhuh, olipa harjoitus. Mitäköhän sulla siellä meni? Toivottavasti siellä oli hauskaa. Nämä oli meidän päivän harjoitteet. Muista, että sä voit aina katsoa nämä uudestaan videolta, pysäyttää, kun sulla on siihen videolla tarve, ja harjoitella näitä harjoituksia uudelleen ja uudelleen. Hyvä! Hei, tsekkaa myös meidän muut EasySport-videot sieltä Helsingin kanavilla. Nähdään siellä. Moi moi!